Hei, eläkääpä heitelkää tupakkeja sinne vittu. Mä en ole auto, mä oon korttinen nuori. Tää? Mä oon tässä kentällä pellomassa niin, ja huolota tätä kenttä, niin siellä heittelen nuoret tupakkeja. Tupakin tumppia kentälle. Ei urheilukentälle saa heittää tupakkeja. Vittu, minä nostan syyttä. Missä on? Täh? Minä on televisiosta. Täh? Minä kun voin dokumenttia. Dokumenttia? Niin. Siis dokumenttia. Dokumenttia tie. Siis dokumenttia. Kuulepa pottu koira, kuule, saa kuule minä sanoa. Jätte pottu kiehä. Nyt lähti moottori käänti. Näihin kuviin niihin tunnelmiin. Kukaan herra? Oletko sinä kukaan herra? Olet kukaan herra? No niin, painukaapa vittuun nyt siitä. Terve! Mitenkäs sinä tiedät näitä koreita? Ihan tuolla esiteen pohja ja sitten nämä taitan nämä väreet ja sitten tuota rupeen tekemään. Tästä nipusta niin. No tästä tulee, tässä jääkin vielä yhden korin. Tässä jääkin. Tuommoisesta lipusta tulee kuusi. Vähän ei tarvitse ihan niin kattaa. Tästä tulee yksi kuusi. Siitä tulee yksi kuusi. Terry, voisitko puhua, Popi Terry, voisitko puhua suuni kautta, että katsojat kuulee? Onko tuo pillu vai? On. Et mä sinne, bro. Et mene sinne. Kahtokkee perkele. Pillu vai? Joku saatana on heittänyt tänne persistä pillu vai? Voi helvetti. Nyt lähettää Bruno helvettiin täältä. Trampoliinimies, minä olen trampoliinimies. Elän, minä elän, sydä toimii.